Musta jotenkin tullut vähemmän poliitti. Ei musta tullut enemmän uusliberaali. Mä näytin kaikki, kaikki tota, kaiken mun vasemmistokredin. Mut siinä on jotain sellaista, että mitä on vain jotenkin miettinyt siinä, että ei niinkään, että olisi vähemmän poliittinen kuitenkaan, mutta joku semmoinen asia, mitä mä oon miettinyt jonkun verran, mitä Ehkä mä oon havainnut muissa, ja kun mä oon kuitenkin ollut aika syvissä piireissä niin sanotusti poliittisuuden suhteen, niin siellä radikaalimmassa puolessa, ja siellä, tota, siellä puolessa, missä on tämmöisiä järjestötyylisiä poliittisia henkilöitä, niin siis ne on kaikenlaisissa järjestöissä ja kokouksissa ja muissa. Ja sitten kolmantena on sanavia sitten semmoiset. Tota, öö, vapaataiteilija, vasemmistolaisakateemikot, jotka tota, suurimmaksi osaksi tota, kirjoittelee kirjoja ja blogeja tai tekee podcasteja ja sitten tota, pyörii jossain baareissa juttelemassa keskenään. Tyyliset tyypit, niin näissä kaikissa on jotenkin se, että on, on joku semmoinen merkittävä eko tai semmoinen eko, joka liittyy siihen poliittiseen persoonaan, joka on semmoinen, että mmm, minä olen poliittinen henkilö. Mmm, minulla on nyt poliittisia ottajia, koska olen <coughs>, poliittinen henkilö. Ja kuten tiedämme, niin tämä meidän tuotanto, toivat taloudessa saa meidät olemaan tietynlaisia tietynlaisia, tai ehkä enemmän se tota, akateeminen tyyppi. Sitä on jotain järjestötyyppejä, jotka on niin, että maailmasta pitää tehdä parempi paikka. Maailman pitää olla parempi paikka. Hei, mitä me voitaisiin yhdessä tehdä, että maailma olisi parempi paikka? Ja sitten on ehkä nämä radikaalimmat tyypit, jotka on jotenkin jännältä tavalla paljon chillimpiä kuin nämä kaksi edellisempiä. En siis ainakin ne, mitä mä oon tuntunut. Mutta sitten siinä on semmonen hirveä tota, ehkä sitten kuitenkin oma se estetiikka ja sitten semmoinen, että me ei olla niin niinku noi, noin ja noin jossain tuolla muualla. Ja tota, tämä nyt mikään call out. Missä <laughs> joku katsoo, joka se. Ai niin, ja jo, johon me nähtiin, onko me semmonen Ei, mutta siis se, että Siin, siinä, on joku semmonen mistä mä en ihan saa otetta, mutta se niinku tässä kaikessa, että, on joku semmoinen, mikä, joku semmoinen, joku, missä mä saan, aina huomaa, kun mä sekoin sanoissa, niin päin, niin se on aihepiiri, jota mä en ole miettinyt ihan niin kauhean paljon puhkia, joka voisi nyt tulla mieleen tässä tämän sänkystriimin aikana. Mutta mut siinä on jotain semmoista, missä pitää ikään kuin todistella itsellään sitä poliittista itseyttään. Jos se on samana, onko, poliittinen itse, jos chatti voi kertoa, onks se sana. <coughs> Ja sitä pitää koko ajan vahvistaa. Ja sitten se on semmoinen vahva luuppi. Ja koska se on vahva semmoinen vahvistuksen luuppi, mistä ei koko ajan vahvistaa sitä poliittista itseään, niin sit se on semmoinen 247 rooli. Ja miksi mä sanoin, että se on jotenkin semmoinen aika egoon liittyvä, on se, että ne ihmiset on tietenkin sit tosi erilaisia, kun ne on vapaalla viihteellä tietenkin. Mut sit heti kun on sillä, että hm, olen poliittisten identiteettien seurassa, minun pitää alkaa olla poliittinen identiteetti, niin sitten se tulee esille. Mutta sitten se aina välillä poistuu, sit se tulee välillä esillä, välillä poistuu, välillä tulee esille. Se on mielenkiintoista. Poliittisen oton poliittinen itseys, joo toi on hyvältä. Ai ja asiasta alkoholittomaan alueeseen, niin Mä huomasin uutuustuotteena tämmösen äh, Stella Artois. Voisi varmaan noin, tai Stella Artois. Niin alkoholit on ollut. Ihan jees, alkoholit on ollut. Et yllätyin, kuinka jepaa se oli. Sitten mä söin, mikä se oli, joku Mia Grandi, äh, tota, Mia Grande ristorante pakaste pizza, sanne ohut kuoria. 8 minuuttia uuneksi ja tai jotain, niin se oli ihan jees. Hyvä pohdings, toi poliittisen itseuden mietiskellä. Joo, se on jotain, mikä nyt viime aikoina on tullut itsellä esillä. Mä veikkaan, että se on varmasti tullut siitä, että koska mä en oikeastaan ole pyörinyt sillä nyt tämän koronan takia poliittisissa piireissä, niin mä veikkaan, että se on vaikuttanut jotenkin siihen, että kun on irtaantunut, niin sitten se on tullut tosi paljon enemmän läsnä. Ja kun poliittiset piirit ei millään tavalla tarkoita esimerkiksi Twitteriä tai muuta, koska tota, ja itse asiassa ni, se on jotenkin kertaanottanut vielä enemmän jollakin tasolla. Koska aikaisemmin on ollut niissä poliittisissa piireissä, on muodostunut sitä ikään kuin poliittista identiteettiä. Ja sitten sit kun on Twitterissä, niin sit se jotenkin kanavoituu sinne. Mutta sitten kun siitä on tullut irtaantuneisuutta ja sitten kun menee Twitteriin, niin sit se tuntuu vielä omituisemmalta Twitterissä jatkaa sitä. Joten sitten se on mennyt enemmän ironiapostailuun ja vitsailuun ja aiheisiin, jotka ei ole jo erityisen poliittisia. Et ainoa, mitä mulla yhä Twitterissä on, jota on ehkä vähentänyt sillä tavalla, tai mä yritän tehdä sitä sinnekin, että kun mä voin esimerkiksi näissä striimeissä puhua näitä asioita läpi, niin sit mä en välttämättä enää twiittaa, niit, twiittaa niitä enää, niitä ajatusketjuja ulos. Alkoholit on ollut pure ideology. Ja, kyllä ideologiaa on, että siis, siis tota... En mä kyllä tästä älkis, nyt ei ehkä silleen. Äh, Crispon oluiden yksisarvinen, virkistävä, herkullinen ja ylpeän alkoholiton. Se tarjoaa täydellisen oluen maun ilman prosentteja. Juo aina kun haluat. Raikas, huoleton, uniikki. Mutta on siis sitä ideologiaa, että niinku pärjääjät ja, tai pärjäät ei pärjäät vaan siis suorittajat juo alkoholitonta olutta. Öö, Onko noin seinällä sun omia teoksia? Joo, on valitettavasti. 95 öö, prosenttia ideologiaa ja 0,5 prosenttia alkoholia. Kyllä, paitsi tässä Crispissä onhan 0,0, mutta siinä IPAssa ja vehnä versiossa 0,5. Mm. Mutta kyllähän ne on yrittänyt selkeästi, kun on huomannut sen trendin, niin markkinoida sitten just tällaisille suorittajille ja terveystietoisille ihmisille hyvin dadaistisia teoksia sanoisin. Ne on, no siis, mä en osaa piirtää mitään äh, sillä teknistä tai mitään tarkkaa. Niin mun tapa aina tehdä niitä töitä on ollut semmoinen, että mä että okei, no mä vaan teen jotain randomia, mihin mun kädet vie ja sit mä heitän värejä, mitkä tuntuu just silleen oikealta siinä hetkessä ja sitten ne menee siitä eteenpäin. Mulla on vuonna 95,3 prosenttia ideologia. Nice. kosto hyvältä. Ja siis se, että eihän tietenkään elämässä ole mahdollista olla ilman politiikkaa, mutta joku siinä mun mielestä, no ehkä tässä on sama viesti, että mitä on sitten jossain post -left puolella, että post, -left, post -left puolella on just sitä, että politiikka on hirveän sellaista... Äh, No tietenkin teoriapitosta ja sitten jotenkin sillä, että hei, nyt suoritetaan politiikkaa. Että hei, oot sä tietoinen siitä, mitä tota, Mar Marx kirjoitti, että sä lukenut pääomaa ja hei, että sä ja nää teoreettiset tyypit, että nyt niin tämän perustaa tähän politiikkaa. Että se, että jotenkin, että kun politiikka ei jo vaan semmoista, että okei, ää, mennään pillättä tuonne kadulle, otetaan se meille, pidetään hauskaa. Että et, et se semmoista politiikkaa ei ole, vaan että se no nyt mietitään, että miten nämä tuotantosuhteet menee tässä, että mikä on tämä tota, vektori tähän suuntaan, että voidaanko me jollakin tavalla tehdä tämmöinen transgressiivinen veto, mikä pystyy affektiivisella tasolla jotenkin tota, horjuttaa luokkayhteiskunnan itserealisointia, ja, tota, niin se, vaikka mun mielestä se ei ole erityisesti ongelma, meitä tykkää hän on paljon teoreista muuta, mutta mut jotenkin se, että siinä ymmärtää, miksi joillekin on ongelma se, kun ne osallistuisi jotenkin tämmöiseen hyvin performoivaan politiikkaan, missä ihmiset selkeästi pyrkii tuomaan esille, että hei, katso, mitä mä puhun politiikasta, kato mä oon tosi politiikkatyyppi. Niin sitten ne sen vieraannuttavaksi. MP Nikotiinipurka viihdekäyttö. Se on mun mielestä ihan vitu jeepa. Jokainen tekee omat päätökset heidän omasta päihteiden käytöstään. Ne ehkä on fiksua pitää täällä sängyssä mun kanssa. Ehkä mä laitan tuohon. No ja enemmän tota... tähän jotain? Noin, nyt on hyvä. Mm. Tää on mukava tämmönen striimi, pystyy makoilemaan tässä. Ai että kun mukavaa.